No niin, ja terve taas kaikille. Ja tänään ollaan vlogin parissa. Mulla ei tullut video nyt 6 tai 5 päivää. Ihmettelen. No ei ole kukaan nyt ihmettänyt, kun ei mulla ole tilannut 3. Ei mut olla tilattu, kun 3 tyyppiä on tilannut mut vaan. Niin. Eikä näis katumaan varmaan. Niin. Mitäs nyt juteltais taas? Haluatteko te vaikka nähdä vähän mun juttuja? Mä voin näyttää vaikka mun näppäimistä. Ihan tällä normimusta näppäimis. Noniin, ja sitten koulut. Siirrytään vaikka kouluaiheeseen. Mulla alkaa... Mä lasken monen päivän päästä, mulla alkaa koulu. Tänään on torstai, mulla alkaa tiistain koulu. Eli perjantai, lauantai, sunnuntai, maanantai, tiistai. 4 yöt. 5 päivää. Niin. Vähän kyllä jännittää mennä kouluun, kun ei ole 2 kuukauteen käynyt koulussa. Eli siis menin 5. luokalle. Nyt kun menen kouluun, alkaa 5. luokka. Niin. Noin, se on vähän jännittävää, kun ei tiedä mitä tällä lukukaudella vielä tulee. Se on aika jänskaa, kun alkaa koulu. En mä kyllä sit nyt hirveästi ota. Osin mä vielä toivon, että olisi ollut ainakin viikkolomaa. Mut kyllähän tääkin käy, että se alkaa nyt 4 yön päästä. No niin, ja se oli tämänkertainen vlogi, joten nähdään seuraavalla kerralla. Hei hei!